Okei, okay, pitää ensimmäisenä kysyä, että tuliko mitään kiksejä lounaasta, kun söitte sen. Yeah. Just näin. Tota, si siinä oli jo vähän, vähän, sitä ajatusta, mitä, mitä niin kun mä tunteille esittelen. Mun nimi on Arto Rastas, mä omistan muutamia ravintoloita Tampereella ja Helsingissä kulinaarisen instituutin teen paljon työtä luonnon kanssa ja, ja itse viljelen jonkun verran, kerään paljon villiyrttöä ja kaikkea tätä, mikä tällä hetkellä on trendikästä ja mun mielestä se on ollut tärkeää jo pitkään aikaa. Ja, ja tuossa lounassa ruuassakin me yritettiin tuoda sinne semmoisia elementtejä pöytään, mitkä vähän virittäisi teitä siihen fiilikseen ja sen luonnon läheisyyteen, eli värejä sieltä luonnosta, ääniä ja kaikkea tämmöistä efektiä pöydässä. Joku näki ehkä sen savunkin siellä. Joo, eli elämyksiä kaikille aisteille. Ravintoloitsijan näkökulmasta tietysti on tärkeää se, että asiakkaalle saadaan sellainen kokonaisvaltainen elämys silloin, kun se ravintolaan tulee. Mulle itse henkilökohtaisesti ei ole koskaan pudonnut se, että me vaan täytetään maha siellä ja, ja asiakas lähtee pois, vaan me halutaan tuoda paljon muutakin siihen ympäristöön. Ja mä aloin sitten sitä niin porukalla mietittiin mä henkilökunnan kanssa, että mitä me tehtäisiin, mitä me voitaisiin saada semmoista fiilistä enempi. Tehtiin vähän yhteistyötä kemistien kanssa, tutkittiin makuja ja, ja tuoksuja ja kaikkea tämmöistä. Ja mun mielestä päädyttiin aika mukavaan lopputulokseen. Me ollaan pari keikkaa nyt tehty sitä ja, ja ne kokemukset on ollut aika mielenkiintoisia siitä. Eli me kehitettiin tämmöinen moniaistinen menu, missä tietysti perusaistimukset, maku, tuoksu, se visuaalinen näkemys on, on niin tärkeitä peruslähtökohtia. Mutta sitten aika paljon, jos alatte funtsimaan, niin muistot tuoteille elämyksiä mieleen. Ja esimerkiksi jos mietitään jotain metsässä kävelyä tai nuotiolla istumista, niistä tulee jotain tietynlaisia Aistumuksia. Ja me alettiin miettiä, että tuodaan ne elementit, tämmöisiä lapsuuden muistoja, metsästä ehkä, mereltä, tivollista, mistä vaan. Tuodaan ne sinne pöytään ja katsotaan, miten ihmiset käyttäytyy. Ääni on tietysti yksi sellainen, millä pystytään aika paljon muokkaamaan ihmisen fiilistä. Esimerkiksi mulla on tuolla lukee tuommoinen pekonimunajäätelö. Jos mä tarjoan teille pekoni ja samalla te kuulette kuulokkeista, kun pekoni tirisee pannulla, te ette maista sitä munaa ollenkaan. Mutta jos tehdään sille, että otetaan pois, silloin te maistatte pekoni ja kananmuna. Ja se, se on kyllä aika, aika huikea juttu. Se toimii sille, ja varsinkin silloin, jos ollaan pimeässä huoneessa, että niinku, tietyt aistit on suljettu pois. No sitten on paljon myös semmoista, että esimerkiksi jos te syötte rapeaa ruokaa, se tuntuu paljon fressimmältä, niin entä joku pulla myös. Ja näin se vaan. Tästä me tehtiin kolme ruokalajin meny otettiin musa sinne, otettiin laulajat. Menu of Sounds oli, oli teeman nimi, oli meri, oli metsä, oli hauskuus, eli tivoli. Ja ensimmäinen annos, mikä tarjottiin, kaikki mahdolliset elementit, mitä löydettiin merestä, tuotiin siihen lautaselle, rakennettiin sinne merihiekka. Tämä kuva ehkä pikkusen hämää sitä. Tuo iso sininen vati, missä on niin kuin hiekkaranta, siellä on vahdot ja tota, paljon sinistä väriä, täyteläisiä meren makuja. Sen lisäksi taustalla tässä vaiheessa meillä soi meren kohinaa ja tämmöisiä järvisiä ääniä. Ja porukka oli tässä vaiheessa niin kuin aika, sanotaan, seesteisessä tunnelmassa. Et mä en mietin, että tämä taitaa mennä ihan mönkään, kun alkoi näyttää, että osa nuokahtaa. Mutta maku oli siis aivan täydellinen. Sen jälkeen otettiin niin kuin puhuin, niin siitä nuotiosta. Ja mulla tulee itsellä ainakin mieleen metsästä lapsuudesta aina makkara, kun te paistettiin metsässä. Tehtiin, alun perin tuo annos näyttää siltä, että siellä on kivipesä. Siellä tehtiin kivennäköisiä elementtejä ja sen jälkeen halkoja. Osa niistä haloista oli jopa silleen, että pinnat oli poltettu, ne oli porkkana. Tehtiin itse makkara, makkara makkaratikku, sen lisäksi tähän annokseen tuotiin itsessään äänimaailma. Eli sinne laitettiin pieniä paukkukarkkeja tuonne lautasen pohjalle. Hiilihappo jäätä. Ja sitten siinä oli mikrofonit pöydä, tai tämmöiset kuulokkeet pöydässä, että pysty kuuntelemaan. Kaadettiin sinne savun liente, joka tuoksui savulle voimakkaasti. Ja kaikki se, koko ravintola muuttui itse asiassa semmos, niin kuin, vähän savusaunaksi. Ja, ja se kaikki metsän ja nuotion fiilis tuli siihen. No tässä vaiheessa nyt viimeistään sitten porukka alkoi olla jo aika tuota hämmentynyt siitä koko meiningistä. Tätä kuvattiin paljon, se oli aika paljon toimittajia, ne oli hyvin innoissaan siitä. Sen jälkeen otettiin vielä ja tehtiin tivoli, eli vedettiinkin sitten ihan ääripäähän tämä koko homma. Tämä tietysti ei liity luontoon enää niin paljon, mutta Oltiin saatu aika rauhallinen fiilis siellä ravintolasaliin. Sen jälkeen jyräytettiin Tivolin musiikit soimaan, hattarat pöytään, vahtokarkkeja, mansikoita, mitä vaan. Ja se niin kuin nousi kerrasta ihan vaan sen visuaalisen näkemyksen ja musiikin ansiosta. Eli pystytään tosi paljon ohjaamaan se ihmisen makumaan ja sitä, että mitä se siellä tuntee, tuntee siellä ravintolassa. Tämän lisäksi meillä on nyt paraikaa kehitteillä tämmöinen uusi katurokonsepti. Te tuutte maistamaan tuossa ennen kuin tänään lähette, ottakaa tuosta ulko-ovelta eväs pussukka mukaan. Me ollaan kehitetty tämmöinen uusi katurokonsepti, joka perustuu suomalaiseen terveelliseen luonnonperäiseen ruokkaan. Kerätään itse yrititte, eilen aamulla ollaan just käyty sinne kerää. Siellä on tämmöistä luonnon energiaa juomaa Meillä on pakkausmuotoilijat mukana siinä setissä. Aika kiva näköinen tämmöinen eväspaketti. Tuutte huomaan, miten luonnosta oikeasti saa virtaa, kun se on mietitty ja se ruoka, että mitä, mitä siellä tarjotaan. Loppuun, koska mä aion pysyä tässä 10 sekunnin kaarassa, niin tässä tämmöinen hyvä slogan, eli hyvän olon mielelle ja kielelle tuo muistot, muistot, jotka elää pitkään. Eli nimenomaan, kun me muistellaan lapsuutta ja näitä, niin niitä tukemalla me saadaan ihmisille luotu uusia elämyksiä. Ja luonto on aika tärkeä osa sitä. Kiitoksia.